Moikka! Pitkästä aikaa taas uusi video. Koitetaan saada nyt taas tässä vähän enemmän videoita aikaiseksi, vähän hiljasta on ollut. Tällä videolla me keskitytään nyt vähän enemmän hevoseen. Eli täällä mun kanavalla on aika paljon nyt ollut videoita ratsastajan istunnasta ja harjoitteita ratsastajalle ja ratsastajan kehonhallintaa ja niin päin pois. Mutta mähän oon myös eläinfysioterapeutti ja nyt mä yritän saada vähän enemmän sisältöä ja juttuja myöskin siitä, että miten me voidaan treenata sitä hevosta ja miten me voidaan saada se hevonen liikkumaan mahdollisimman hyvin. Eli mehän halutaan tietenkin pitää se hevonen terveenä ja me halutaan ennaltaehkäistä vaivoja. Ja tietysti tärkeintä siinä on se, että se hevonen liikkuisi mahdollisimman hyvin. Ja jos ajatellaan ratsastusta, niin se, että se hevonen kantaa itsensä mahdollisimman hyvin ja oikein. Mä luulen, että mä teen toisen videon siitä, missä mennään vähän tarkemmin sitten siihen, että mitä se itse asiassa tarkoittaa, että se hevonen kantaa itsensä oikein, koska siitä voisi varmaan luennoida ehkä monta päivää jopa. Mutta tällä videolla mä ajattelin nyt näyttää hevosille yhden sellaisen harjoituksen, mikä jo auttaa tosi paljon aktivoimaan ja vahvistamaan hevosen tukilihaksistoa ja myöskin ylläpitämään liikkuvuutta. Eli tosi paljon on sellaisia harjoituksia, millä me voidaan tukea sitä hevosen tukia liikuntaelimistön hyvinvointia. Toki kaikkein tärkein on se, että me ratsastetaan ja liikutetaan ylipäätään sitä hevosta mahdollisimman hyvin niin, että se liikkuu suorana, se liikkuu niin, että se käyttää kroppaansa oikein. Ja ei mennä nyt enempää siihen, että miten se ratsastaessa tehdään. Mä luulen, että tehdään siitäkin sitten toisia videoita. Siinä toki tietenkin tärkeintä on, että on semmoinen hyvä valmentaja, hyvä opettaja, joka voi kans sitten auttaa siinä asiassa. Mutta tosiaan niitä harjoituksia Junnu jo tuolla odottelee. Halusin mennä piknikille vähäksi aikaa, mutta otetaan Junnu kohta tähän ja mä näytän sitten yhden harjoituksen, jolla me voidaan ylläpitää sen hevosen rangan liikkuvuutta ja sitten aktivoida niitä syviä tukilihaksia, mitä se hevonen tarvitsee siihen, että se voi sitten kantaa itsensä paremmin myöskin siinä ratsastaessa. No niin, eli nyt meillä on tässä Junnu. Ja Junnulla on itse asiassa ollut aika paljon kaikenlaisia vaivoja, sairaslomia ja kaikkea sellaista. Ja myöskin jos me katsotaan Junnun rakennetta, niin hän on aika semmoinen raskasrakenteinen ja hän on melko etupainoinen. Ja myöskin Junnun selkä on melko jäykkä. Eli nämä harjoitukset tai tämä harjoitus, mitä mä nyt tästä tuun näyttämään, on erityisesti tosi tärkeä. Ja sen takia mä yritän aika paljon sitä tehdä. Eli jos me nyt ajatellaan ratsastusta, me halutaan, että se hevonen kantaa itteensä oikein. Ja jos me nyt mietitään, että me laitetaan tänne hevosen selkään ratsastaja ja satula, niin silloin väkisinkin käy niin, että se hevosen selkä menee alas, kun me laitetaan enemmän painoa tänne selkään. Eli silloin meidän pitäisi opettaa se hevonen nostamaan sen rintakehän ja pyöristämään sen selkää. Eli me halutaan, että se tekisi näin, eli se nostaa sitä sen selkää. Eli nostaa sitä sen selkää, pyöristää selkää. Tää Junnulla voisi olla pikkasen parempikin vielä toi liikkuvuus. Mä näytän vielä kohta tuolta toiselta puolta, niin se ehkä näkyy vähän paremmin. Ja mä myöskin näytän, että miten tää harjoitus sitten tehdään kunnolla. Mutta tää on se, mitä meidän pitäisi hevoselle opettaa ihan ratsastaessa. Että se oppii taas sieltä sitten nostamaan sitä rintakehää, pyöristämään selkää ja käyttämään niitä syviä tukilihaksia, että se kuormitus sinne hevosen kropalle olisi mahdollisimman vähäinen. Ja tosiaan
sen voi tehdä ratsastamalla taidokkaasti, mutta näillä harjoituksilla voi hyvin paljon myöskin edistää sitä. Ja nyt mä näytän, miten mä tämän teen. Elikkä tarkoitus on se, että se hevonen pyöristäisi selkää ja sitten nostaa rintakehänsä ylös. Ja mä teen niin, että mä tämän voi tehdä hyvin monella tavalla. Tapoja on erilaisia. Mä teen niin, että mä kutittelen tuolta etujalkojen välistä ja myöskin tuolta vatsan alta, eli vähän eri kohdista. Vähän sormilla näin. Ja aloittaa ihan tosi tosi pienellä kevyellä paineella, koska kaikki hevoset, varsinkin jos ei ole tehnyt ennen, niin ne ei välttämättä tykkää. Ne saattaa vähän ihmetellä. Saattaa ehkä potkasta tai mitä tahansa muuta, joten siinä kannattaa olla alkuun vähän varovainen ja aloittaa tosi kevyesti. Ja sitten jos mitään ei tapahdu, niin pikkuhiljaa lähtee pikkasen lisäämään sitä painetta sieltä enemmän. Nyt mä näytän, että miten mä sen teen. Mä pyrin aika semmoiseen rauhalliseen suoritukseen ja niin, että mä pikkuhiljaa kutittelen sieltä enemmän sitä rintakehää ylös ja selkää pyöreämmäksi, että mä en yhtäkkiä pelästytä sitä hevosta. Ja sit mä pyrin myös siihen, että mä saisin sellaisen pienen, muutaman 3-5 sekunnin pidon siellä asennossa. Niin se sitten myöskin vahvistaa niitä lihaksia sieltä ja se hevonen oppii sieltä pikkuhiljaa niitä sitten enemmän käyttämään. Mä näytän vielä kerran tältä puolelta. Eli täältä vähän eri kohdista. Nyt Junnu nätisti laittaa myös tuolta pään alas. Se on tosi hyvä. Hyvä. Pikkuhiljaa pyydän täältä enemmän sitä selkää ylös. Hyvä. Ja Junno ei alussa itse asiassa kovin paljon tykännyt tästä harjoituksesta, joten nykyään se saa aina palkinnon sitten, kun se on tehnyt oikein. Niin sittenhän jo tekee sen paljon mieluummin. Elikkä se voi joskus olla, että jos hevonen ei ole tehnyt tätä aikaisemmin, joskus se saattaa reagoida ihan tosi voimakkaasti. Eli sen takia aloitan varovasti, mutta joskus taas voi olla, että ne ei reagoi ollenkaan, mutta se ei silti tarkoita, että ei, et sitä ei kannata tehdä, vaan kannattaa ruveta sieltä pikkuhiljaa vaan pyytää. Ja heti kun saa vähänkin oikeaan suuntaan, niin sitten palkita se hevonen siitä jollain tavalla. Jolloin se ymmärtää, että mitä sieltä halutaan ja pikkuhiljaa oppii ehkä käyttämään niitä lihaksia myöskin paremmin. Et jotkut hevoset, varsinkin vähän semmoset usein kylmäveri, hevoset, niin ei välttämättä ole ihan niin kauhean herkkiä. Tai sitten jos niillä on vaikka ötökän puremia tai muita siellä, niin ne voi olla vaan kauhean tyytyväisiä, että sieltä vähän rapsuttelee. Mutta ehdottomasti tämä on sellainen, mitä kannattaa harjoitella. Ja mä tekisin ennen ratsastusta, koska silloin me jo aktivoidaan niitä lihaksia ja vähän jumpataan sitä rankaa sieltä myöskin liikkuvammaksi ennen kuin me mennään sinne selkään, joten silloin ne toivottavasti tulee vähän paremmin ne lihakset sitten töihin myöskin ratsastaessa. Elikkä tee ehdottomasti aina ennen ratsastusta vaikka muutamia toistoja edes. Esimerkiksi vaikka 5 toistoa semmosella 3-5 sekunnin pidolla, niin sekin on jo sellainen aika hyvä. Ja sitten sitä pitoa voi tietysti ja toistoja voi lisätä sitten, jos tuntuu, että rupee menee helposti. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Ja laita ihmeessä kommentteja ja laita toivomuksia, jos on jotain aiheita, mistä haluaisit, että mä teen videoita. Mä yritän olla taas pikkasen aktiivisempi. Ja koitan tosiaan saada aikaiseksi näitä enemmän niin kuin hevosen jumppaamiseen ja liikkumiseen keskittyviä videoita myöskin. Mutta ei kai sitten muuta. Kiitos kaikille, jotka on tilannut tämän kanavan. Ja jos et ole vielä, niin muistapa painaa sieltä tilaa kanava. Mä oon tosi iloinen, jos teet niin. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!